Joo. Henkinen varkaus. Tai varkaus on nyt aiheena. Joo. Kun mä olin paljon nuorempi fyysisesti, niin mult varastettiin aika paljon kaikkea. Muun muassa jotkut niinku sieltä koulusta, missä mä olin, niin varasti multa asioita ja sen sellaista. Et varkaus ei oo niinku kyllä kaukaa haettu aihe. Ja sit mä oon itekin jäänyt kiinni varastamisesta kaupasta. Esimerkiksi joskus se on hauska tarina, mutta jotain 13 tai jotain, sit mä varastin mehujäätä ja sit mä jäin kiinni heti. Ja sit tietenkin myöhemmin niin tuli tämmöset tuli aina väliin jotain tyyppejä vastaan, jotka oli niinku käynyt hakee jotkut pussikalet tai jotkut jostain esivästä, ja sitten oli vähän sellaista. Sellaisia tyyppeihin törmäs välillä siellä, missä mä asuin. Mut kuitenkin. Se varkaus oli niinku arkipäivää. Et siellä missä mä tuun, niin joo, varkaudet oli kyllä niinku arkipäivää. Että välillä sai kato pelätä ihan kuollakseen. Mut sitten mä aloin ehkä vähän niinku kärsii siitä, että multa varastettiin. Multa on varastettu vaikka mitä. Mut en mä oo koskaan joutunut semmosen, tai oon mä myöhemmin. Mutta siis välistä vetäminen, se ketuttaa. Ja mä sanon vaan, että hei, te ette voi vetää multa enää välistä. Kukaan ei voi vetää multa enää välistä. Multa ei vaan niinku vedetä välistä. Ja mut multa on kyllä vedetty välistä. Esimerkiksi tämän viimeisimmän projektin ympärillä. Edelleen mä oon siis julkaissut ainakin yli puolet mun jostain noin 500 sivuisesta, ehkä ylikin 500 sivuisesta kirjasta, joka on tulossa tässä pikkuhiljaa, niin tässä prosessissa sai kyllä kokea välistä vetoa. Ja nämä videot ja kaikki mitä mä sanon ja miten mä ilmennän itteeni, mitä mä teen, niin se on valuuttaa. Es recurso espiritual. Ja tässä vartavasti niinku tässä työssä, puhumisessa ja improvisaatiossa ja itsensä ilmaisussa ja sit siinä blogiprojektissa ja muissakin projekteissa, niin se välistä vetäminen on riski. Ja siitä mä oon saanut kokea paljon sydänsurua, koska siis mä huomaan sen, että mun lainit tai jutut mitä mä oon sanonut, tai jos mä oon jakanut vaikka jotain mantroja tai muita tai jakanut ihan mitä tahansa, niin se on tosiaan valuuttaa. Ja sit jos mulla on ollut joku yksinkertainen mutta tehokaskin vaikka mantra, minkä mä oon jakanut, niin mä oon ladannut sen. Mä oon antanut mä oon antanut ihan niinku jättilahjoja monille, mut kaikki ei oo tajunnut sitä. Sit niitä on alettu käyttämään. Ja sitä mun ei pitäisi tehdä. Mut onneksi mä en oo oikeesti kaikkia juttuja jakanut edes oikeassa järjestyksessä.
tai kokonaisena esimerkiksi niinku, jos on vaikka ollut joku juttu, mitä mä oon jakanut, niin se on yleensä vähän semmonen niinku, kuitenkin semmonen versio, mikä sit sopii sit semmoiseen kontekstiin, missä on sit se riski välistä vetämiseen, et esimerkiksi niinku välistä vetäminen on vaikka se, jos mä tunnen, että joku on saanut mun sanoista inspiraation, ja sitten ne tulee käyttää sitä, mitä mä oon sanonut heille, niinku vähän niinku mä oon vastaan. Silleen, että mulla on vaikka ollut joku aihe, mistä mä oon puhunut, ja sitten sitä tulee vähän niinku testaamaan muhun. Silleen niinku, että hei, toi oli mun laini, ja toi oli mun laini, ja toi oli myös mun laini. Ja mä sanoin ton siinä.